vähän mihin ammut, Kimeromon! Joko sinä nyt ymmärrät? Päästä irti! Myönnetään, että oltiin väärässä. Väärässä! Roskaa! Minä en tee virheitä! Olen täydellinen! Asiat eivät ole enää niin kuin ennen, Ken. Vaikene jo! Ei, älä... Tämä on peliä, ja minä olen tämän pelin voittaja! Katso vähän mihin ammut, Kimeromon! Joko sinä nyt ymmärrät? Päästä irti! Myönnetään, että oltiin väärässä. Väärässä! Roskaa! Minä en tee virheitä! Olen täydellinen! Asiat eivät ole enää niin kuin ennen, Ken. Vaikene jo! Ei, älä... Tämä on peliä, ja minä olen tämän pelin voittaja! Miten sinä vieläkin voit ajatella